Mun nimi on Heidi Lindvall ja mä oon väkivaltatyön asiantuntija. Ja mä olen Jokisen Noora, väkivaltatyön asiantuntija Akredi Turusta. Ja meidän teemana tänään on väkivalta. Jos mietitään näitä väkivallan eri muotoja, niin sehän on aika laaja kirjo. Et väkivallan muotoja on esimerkiksi fyysistä tai henkistä väkivaltaa. Puhutaan meillä Akredissä usein impulsiivisesta väkivallasta. Ja impulsiivinen väkivalta voi olla esimerkiksi lyömistä, potkimista, pahoinpitelyä, semmoisia, mitkä tulee, puhutaan ehkä tämmöisistä nakkikiskatappeluista, mutta nuorten keskuudessa niin taustalla voi yleensä olla jotain nepsyoireilua, tunnesäätelytaitoja. Impulsiivisen väkivallan lisäksi sellainen, mikä jos ajattelee Akredia, niin meillä näkyy on välineellinen väkivalta. Ja välineellinen väkivalta on kyllä sellainen, mikä myös koulumaailmassa ja nuorten keskuudessa näkyy nykyään. Eli sellainen väkivallan muoto, jolla tavoitellaan jotain, esimerkiksi taloudellista hyötyä tai halutaan vaikka viedä toiselta nuorelta jotkut merkkivaatteet. Se tavoite on, väkivalta on silloin väline saada se, mitä itse halutaan. Ja nuorilla yleensä kanssa ehkä sitä statusta, että sitä kasvatetaan sillä välineellisellä väkivallalla. Halutaan lisää kunniaa, mainetta, Joo. Uskottavuutta ehkä muiden nuorten silmissä. Joo. Ja tähän voi liittyä esimerkiksi nöyryyttämistä tai kuvien levittämistä tai semmoista ulkopuolelle jättämistä ja kouluväkivaltaa. Ja siitähän päästään itse asiassa tähän digitaaliseen väkivaltaan. Eli just esimerkiksi tämä, että netissä tai tällaisissa Telegram-ryhmissä ja muissa niin jaetaan niitä pahoinpitelyvideoita, joita on sitten ensin porukalla kuvattu ja sitten jaetaan sinne netin syövereihin, missä ne on sitten pysyvästi. Ja sitä kautta myös lisätään sitä nöyryytysaspektia siinä. Ja niitä videoita ja tämmöisiä tekoja sitten ihannoidaan. Ja itse asiassa digitaalinen väkivalta on kyllä tuonut sit, toisaalta se ylipäänsä väkivallan enemmän normiksi nuorten joukossa, koska se on niin helposti saatavilla. Sä niin helposti siitä puhelimelta pystyt katsomaan niitä pahoinpitelyitä ja sitten sulla tulee sellainen kuva, että no, tämähän on ihan normaalia, toisin kuin ehkä ennen. Joo, ja sitten jos ei liity siihen, niin siihen mukaan niihin tappeluihin tai tämmöisiin tai nöyryyttämiseen, niin sitten sä ootkin ulkopuolinen. Sitten digitaalisen väkivallan osa voi olla myös tällaista seksuaalista väkivaltaa, eli esimerkiksi intiimikuvien jakamista ulkopuolisille ihmisille. Parisuhteen jälkeen jaetaan vaikka toisen vanhoja kuvia, mitä toinen on lähettänyt ehkä aikanaan vapaaehtoisesti, mutta sitten siinä vaiheessa, kun niitä jaetaan ilman lupaa, niin silloinhan se on jo laitonta. Tällaiseen voi liittyä myös näillä kuvilla kiristäminen, joko esimerkiksi tällaisilla seksuaalisisällöillä, mutta toisaalta myös tällaisilla pahoinpitelyvideoilla, eli ylipäänsä tällaisilla, mitkä on ihmisen henkilökohtaisia asioita, ja sitten niitä voidaan käyttää hyväksi. Ja sitten on hyvä myös muistaa, että alaikäisen intiimimateriaalin hallussapito ja levittäminen on myös laitonta. Sellainen asia, mikä kaikkien vanhempia olisi hyvä huomioida siellä kotona, olisi se, että opetettaisiin lapselle empatiaa ja se empatiakasvatus. Että se on tosi isossa osassa nykyään, että lapsilla ja nuorilla ei ole ehkä sellaista kykyä asettua toisen asemaan, että miltä se tuntuu, kun toista kuvataan, kun hän pahoinpidellään, kun hän nöyryytetään ja sitten se vielä jaetaan kaikille maailmalle. Että se oikeasti, että huomioitaisiin se kotonakin ja opetettaisiin niitä lapsia asettumaan sen toisen asemaan. Sitten jos miettii sitä, että miten sitä empatiaa voidaan lapsille ja nuorille, että miten sitä voi opettaa ja jotenkin mahdollisimman helposti tuoda lapsille tietoa, niin ihan sellaista siis keskustelun kautta ja esimerkkien kautta. Se että yhdessä käyttää jonkun tilanteen läpi, että miltä sitten, tai mitä lapsella tai nuorella on vaikka koulussa tapahtunut, tai jos hän kertoo, että mitä koulukaverilla kävi. Koulukaveri on vaikka kiusattu, tai on joku nuori on ollut läsnä tilanteessa, jossa toiselle nuorelle tehdään väkivaltaa. Niin se, että oikeasti vanhempi pysähtyisi siihen ja kävisi nuoren kanssa sitä keskustelua, että no hei, miltä susta tuntuisi, jos sä olisit ollut se kaveri.
kenellä näin tehtiin? Miltä susta tuntuisi mennä kouluun sen jälkeen? Miltä susta tuntuisi, jos nämä somekeskustelut koskis sua? Tai jos tämä Telegram-ketju, mikä täällä nyt leviää, niin jos olisit sinä, että miltä se susta tuntuisi? Ja toisaalta sit sitä kautta myös, että miten sä toivoisit, että siihen reagoitaisiin. Se itsessään se pelkkä väkivallan näkeminenkin voi vaikuttaa aika monella tavalla lapseen. Joo. Väkivallan näkeminen voi luoda traumoja. Aika syviä traumojakin voi tulla siitä, että näkee sitä väkivaltaa. Ja aika usein me puhutaan siitä, että uhrista tekijäksi. Eli se, että kun nuori kokee sitä väkivaltaa koulussa, esimerkiksi kouluväkivaltaa ja on pitkään jatkunut, niin sitten jossain kohtaa tulee sellainen tilanne, että se nuori antaa takaisin. Ja sitten siitä tulee semmoinen toimintatapa tavallaan, että kun nuori huomaa, että hei, että nyt kun mä lyön, niin sit mä saan sen, mitä mä haluan ja mua ei enää kiusata tai lyödä. Että sitten siitä tulee semmoinen normi. Ja sitten myös muistaa sen, että se mitä lapset näkee kotona, että jos kotona on paljon väkivaltaa tai riitatilanteita, niin se, että se nuori myös ymmärtää sen mitä siellä tapahtuu ja haluaa yleensä suojella myös vanhempiaan. Ja sitten nuori näkee sen, että miten toimitaan eri tilanteissa, mikä sitten voi tehdä sen, että se nuorikin käyttää niitä samoja taitoja, mitä hän oppii siellä kotona. Niin, se kotona nähty väkivalta esimerkiksi, niin siitähän totta kai tulee sen nuoren ja lapsen se on normi, että näin toimitaan, näin ratkaistaan nämä tilanteet. Ja että tämä on ihan tavallinen tapa toimia. Ja sit se jatkuu hänen elämässään aikuisuuteen saakka. Joo. Ja sitten sellainen ilmiö kuin esimerkiksi näitä teräaseiden hallussapito, mikä on aika paljon puhuttaa, niin siinähän on myös tämä, että kun sitä kantaa mukanaan sitä teräasetta, niin sit se, tai puukkoa, niin kynnys käyttää sitä madaltuu ihan valtavasti. Joo. Et samalla tavalla kuin se väkivallan näkeminen madaltaa sitä kynnystä myös käyttää väkivaltaa, kun väkivallasta tulee sellainen normi, niin sama liittyy esimerkiksi tähän tällaisiin välineisiin ja puukon kantamiseen. Et kun sitten tulee normi, että kaikilla on puukkoja, sitten sä ajattelet, että no niin, että kyllä munkin tarvii sellaista pitää, jotta mä voin suojella itseäni. Niin. Ja sitten just kun nuoret yleensä sanoo sen, että se on vaan niinku itsesuojelua varten, mutta se kynnys käyttää sitä on niinku paljon matalempi. Ja sitten se, että kun sä oot kerran puukottanut jonkun, niin sit se on paljon helpompi puukottaa uudestaan myöskin. Joo, sitten kun siitä häviää se kynnys. Joo. Se, mikä olisi tärkeää muistaa, että väkivallasta voidaan puhua myös kotona ja puhutaan siitä avoimesti. Ja siitä, että rehellisyydestä ei rangaista. Että jos se nuori tulee kertoa, että hän on pahoinpidelty tai että hän on lyönyt jotakuta kaveria, niin se, että voidaan keskustella siitä avoimesti eikä heti rangaista, että tämä oli nyt huonosti tehty. Että se nuori uskaltaa tulla uudestaankin puhumaan asioista. Ja sitten myös semmoinen läsnä oleva vanhemmuus olisi tärkeä. Se, että niinku huomioidaan se lapsi ja mitä sen lapsen arkeen kuuluu tavallaan. Että ei hyväksytä sitä että kun kysytään, että onko kaikki hyvin tai miten koulussa meni tai mitä kuuluu, niin nuori vastaa, että no hyvä. Ja paiskaa sen oven kiinni, niin ei hyväksytä sitä, vaan kysytään, että mitä se tarkoittaa se, että kuuluu hyvää tai kuuluu huonoa. Että mennään vähän syvemmällä siihen keskusteluun ja oikeasti ollaan kiinnostuneita siitä lapsen arjesta. Ja sitten jos lapsen tai nuoren kanssa tulee esille esimerkiksi tällaista, että joko hän on kokenut väkivaltaa tai toisaalta, että jos on ollut väkivallan tekijänä, niin just se yhdessä keskustelu ja sitten se avun hakeminen myös matalalla kynnyksellä, että jos se väkivalta on esimerkiksi jatkuva ilmiö, haaste koulumaailmassa, niin se, että oikeasti lähdettäisiin pohtimaan, että mikä siellä on taustalla. Että onko se just jotain neuropsykiatrista, mitä ei ole päästy tutkimaan, onko siellä muita jotain arjen haasteita, mistä pitäisi keskustella. Ja sitten muistettaisiin, että oikeasti väkivaltakin on sellainen asia, mihin voi ja pitää hakea apua ja mistä voi puhua. Et
se olisi todella tärkeää, että sen sijaan, että jotenkin vetäydytään vaan sellaiseen kuoreen ja ehkä sellaiseen vanhaan häpeän tunteeseen, että ei tästä nyt voi puhua ja ei tästä voi kertoa kellekään, niin oikeasti haettaisiin sitä apua, koska sitä apua on saatavilla. Me esimerkiksi Acredissa työskennellään just väkivallan tekijöiden kanssa. Meillä on pääsääntöisesti 18-49-vuotiaita asiakkaita, mutta meillä on myös alaikäisiä siinä tapauksessa, jos se oireilu väkivallalla on vakavaa. Eli silloin voi ohjautua myös meille. Ja totta kai sosiaalihuolto on yksi, minkä kautta lähtee koulujen kautta, koulukuraattorit, opot, kaikki ne palvelut, mitä on saatavilla, niin ottaa yhteyttä, hakee sitä apua. Ja matalalla kynnyksellä voi myös meillä sit soittaa ja kysellä, että kyllä me sit yritetään auttaa tai ohjata oikeaan palveluun. Niinpä. Just se, että vaikka se ei menisi maaliin, niin sitten ainakin löytyisi niitä työntekijöitä, muita, jotka voisivat olla siinä tukena ja auttaa siinä oikean avun hakemisessa. Meillä on Acredissa tällaiset työn perusperiaatteet, kuten luottamus ja puolueettomuus ja kunnioitus ja tuomitsemattomuus. Ja nämä periaatteet on kyllä sellaiset, mitä voisi käyttää oikeastaan kaikessa kohtaamisessa ja vuorovaikutuksessa. Et esimerkiksi sen nuoren kanssa silloin, kun hän tulee tilanteeseen ja hän kertoo ehkä omasta tekemästään väkivallan teosta, niin että pystyisi lähtemään näiden periaatteiden kautta. Ei tuomittaisi. Ja sitten myös semmoinen totuuden kunnioittaminen, että se mitä se nuori kertoo, niin se on hänen totuus. Ja me kuunnellaan sitä, että mikä se on. Ja sitten myös muistaa sitä, että jokainen kokee asiat eri tavalla. Ja sitten myös semmoinen avoin keskustelu ja semmoinen, että ei lähdetä vähättelemään sitä kokemusta. Sehän siinä usein on, että joku kokemus toiselle voi olla valtavan traumaattinen, vaikka se kuulijan mielestä olisikin hyvin pientä. Tai toisaalta toisinpäin. Välillä nuoret tai vaikka meidän asiakkaatkin voi kertoa sellaisia asioita, mitkä sitten taas itsestä tuntuu ihan valtavilta traumalta. Mutta he voi suhtautua niihin ainakin päällisin puolin hyvinkin neutraalisti. Mutta se, että se on aina se jokaisen oma kokemus, on se totuus, että siitä lähdetään. Tällainen tuomitsemattomuus ja esimerkiksi puolueettomuus ei ole aina ihan helppoja asioita muistaa siinä vuorovaikutuksessa. Tai siinä, kun sä saat vaikka tiedon siitä nuorelta, että hän on tehnyt jotain, mitä ei olisi pitänyt. Varsinkin, jos on kyseessä oma lapsi, niin sit se voi olla vielä hankalempaa. Joo, se on hyvin inhimillistä. Siinä tulee ensimmäisenä se oma tunne sieltä ja ehkä myös vihaa, pelkoa, huolta. Monenlaisia tunteja herää. Mutta se, että siinä pystyisi edes parisekkaan miettimään ja ottaa askeleen taaksepäin ja muistaa se, että okei, että jos nuori tulee sinulle itse kertomaan tällaista asiaa, niin se on jo valtavan merkittävää. Ja jos siinä kohtaa se reaktio, minkä hän saa, niin on esimerkiksi hyvin tuomitseva tai syyllistävä, putkihuutoa, niin todennäköistä on, että se nuori ei enää uudestaan tule kertomaan vastaavista tilanteista. Ja toisaalta sitä kautta opitaan myös se malli, että rehellisyydestä rangaistaan ja että rehellisyys ei kannata. Hiukan voi nuorista aina olla huolissaan, mutta varsinkin silloin, kun se nuori rupeaa eristäytymään tai ei tule samoihin aikoihin kotiin tai kaveriporukka vaihtuu tai tämmöisiä merkkejä, niin sitten kannattaa ehkä vähän kysellä enemmän siltä nuorelta, että mitä kuuluu. Ja sitten myös sellaisia merkkejä, mistä tai kannattaa kysellä ja olla vähän huolissaan, niin esimerkiksi jos nuorella rupeaa olemaankin sitä omaa rahaa jotenkin yllättävän paljon suhteessa siihen, mitä sitä vanhemmilta on saatu. Merkkivaatteet, ylipäänsä se kulutus, että vastaako se sitä rahaa oikeasti, että mitä hänellä pitäisi olla käytössä. Puhelimen käyttö, että onko niitä puhelimia yhtäkkiä jotain useampia ja minkä takia, mitä sillä puhelimella tehdään. Se mistä se on kanssa, mistä kannattaa aina olla vähän huolissaan, on se, että mitä sovelluksia nuorella siellä puhelimessa on ja minkä takia. Että se on ihan järkevää käydä niitä keskusteluja, että mihin niitä sovelluksia käytetään. Miksi esimerkiksi nuori tarvitsee sitä vaikka sitten Telegram-sovellusta.
Ja näähän on myös sellaisia juttuja, että vaikka niistä itsellä olisi varsinaisesti tietämystä, niin saa kyllä muualta apua. Ja ihan vaikka googlettamalla, että mikä tämä tällainen sovellus on, niin käy vähän tarkistelemassa, että mitä nämä on ja mitä nämä tarkoittaa. Ja sitten sen jälkeen käy sen nuoren kanssa sitä keskustelua näistä aiheista.